tipe tip tap. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap. Ikkuset hipat aina menossa vikat. Kummattaako enemmän rosvot vai sijat? Ei auta melatoniini, psyyke tarvii unet pian. Sisällä ku sikiö tai pihalla ku taivas. Relevantti metafora, sori lempi ku lainasi. Suosituksi nuku 8 tuntia. Tai hikkoile lakanoilla sammoilla silmillä duuni. Levottomat jalat, oikeet levottomat jalat. Syndrooma ei auta, pillerit vaan pajat. Lekkuri, kirjoita se respa. Esim. Coloradossa yöt ei menis jalat tulessa. Soihdut sammuu ja kaikki väki nukkuu. Vetoketju jää ainuana kukkuun. Kun lamput sammuu ja kaikki väki nukkuu. Ja mä pakotan itteni tippuun. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap. Aina liian pimiä, aina ku kauhu filmiä. Ei oo kevyttä ku taskut täynnä kiviä. Hetken jos en keskity, en muista omaa nimiä.